Ei siis, on sillä kissalla hyvätkin hetkensä, mutta yksi ongelma sen kissan ja minun avokin kanssa on se, että kun minun avokin mielestä se kissa on jostakin syystä mukaan jotenkin niinkö älykäs ja fiksu ja sillä on ajatuksia. Ja kun ketuu vitut, se on kissa. Niin joskus kun se karvamankeli istuu jossakin ikkunalaualla ja tuijottaa kaukosuuteen niin kuin mielenterveyspotilas, niin avokki saattaa kysyä, että mitähän se ajattelee? Hei Tommi, mitä luulet? Mitähän se ajattelee? Niin, mitähän se ajattelee? Se on kissa. Varmaan ajattelee, että mää. Tai mistä minä tiedän? Mitä jos se tilanne onkin se, että se katti istuu siinä ikkunalavalla, se tuijottaa jonnekin kaukaisuuteen ja se miettiikin tällä tavalla, että niin. Mitä jos koko ihmiskunnan eksistentiaalinen kriisi on vaan pelkojen luoma illuusio, mikä estää meitä kokemasta meidän todellista itseämme? Itse henkilökohtaisesti haluaisin ajatella, että me kaikki elämme absoluuttisessa loputtomassa rakkaudessa, joka ei tunne rajoja, ei pelkoa eikä kuolemaa. En tiedä, vois olla persettä.